onneksi tunsit, että kuljit virran mukana? Hyvä kysymys. Tää varmaan liittyy veteen jotenkin. Mä oon kala. Mikä on sinun mielipiteesi rakkaudesta ja monista kaloista meressä? Aluksi mä miettisin, että aalto, koska mun hiukset on niinku aaltoa, mut merihevonen. Aalto! Melkein oikein. Mä eka sanoin aalto ja sit mä sanoin merihevonen. Ja mun hiukset on aallot. No siis hauska juttu on tässä se, että mun kaikki kaverit sanoo mua kalaks, koska mä tykkään uida niin paljon. Niin silleen tää oli tosi osuva.